Bull katkoo. Ja ai ai kun oli lähellä, mutta nyt on! Allu ei saa lyötyä, mutta Allu katkoo tämä ja nyt on! Ai ai ai, kylläpä pari! Eikä anna tästä kakkua! Nyt on sulttaani! Nöitten vain varman päälle alas. Tätä samaa kuviota nyt, ai ai kun pallo pomppii, mutta tästä olisi pitänyt kyllä pistää Fedorovin sisään, mutta en ymmärrä miksi hän ei laita. Turku on nyt kyllä nostanut karvaustaan todella paljon. Siinä tullaan kyllä selän puolelta sen verran, mutta ei, tuomari ei huomioi tätä. Vääjäämättä hallinta on siirtynyt tappiolla olevalle kotijoukkoille. Soitarasia puolustaa tiiviisti, koittaa iskeä vastaan. Sitten taas Lirppiä. Ja jees, se hassuttelee, kyllä tulee. Ja nyt on, ai ai ai. Mutta tämän hoitaa kyllä Tuukka. Nyt pitäisi. Tämä todella hyvin. Tässä kentässä kyllä, ai jo nyt on paikka, mutta ei onnistu. Ja sitten kaadetaan. Kuten olin sanomassa, olemmeko nähneet kakkosmaalivahtia ja nyt kotijoukkojen maalivahti on todella tuskaisen näköisenä kentän pinnassa. On siellä toinen verkkarit päällä, myös tukkamuotimainen kaveri. Epäilisin kuitenkin, että maalivahti kykenee jatkamaan ottelun. Tämä on vain kokeneen pelaajan ratkaisu saada joukkueelle hieman hengähdysaikaa. Pystytään peluuttamaan avainpelaajiaan. Olisiko tämä jopa Daddy Yankee-mainen kappale? En tiedä. Ja näin saadaan ottelua taas jatkettua. Todella hyvin pelattu, mutta Tuomas tulee hyvin alaspäin. Simo vie näitä työkseen ja vie vieläkin työkseen. Nyt on Samuli Kiviharju ensimmäistä kertaa kentällä. Sitten on Andea ja rikotaan, eikä vielä tästä mailaan lyönnistä vapaa lyöntiäkään. Mutta nyt pitää tulla täysiä alas. Täällä on raitin puole. Jaa, hyvin otetaan kiinni. Ande on todella härkämäinen myös. Huhupuheet kertovat, että joukkueen nopein kiihdyttäjä Antti Länsimies kesäreenien perusteella. Kapteenis. Kortsu on kyllä äärimmäisenä. Ja nyt Samuli läpi! Ai ai ai, kun on hiukan liian pitkäksi menee. Olisi ollut kyllä todellinen sisääntulo. Pari viime ottelua huilanneelle. Allu antaa painetta, Vasi Nurminen.
hyvin kyllä liikuttaa kotijoukkue palloa. Tukkamuoti kyllä antaa selän puolelta, mutta ei auta. Ossi on todella härkä. Ja nyt on. Pistääkö Jaska raivokanttinsa? Ja jäähy on tulossa. Sielläkö alkaa kasetti keittämään nyt kotijoukkueen pelaajilla? Tällä kaudella ei ole näin pitkä aika jouduttu tappiasemassa pelaamaan. Nyt olisi Soitara siellä paikka pistää että tähän turvallisempi kahden maalin johto. Ja kuvan ulkopuolelta kerrottakoon, että kahden maalin mies Roope on kylmä koho kompressioasennossa hallin nurkassa. Valkoinen huppu päähän ja KKK muuttaa hieman merkitystään, mutta ei siitä sen enempää. Ande hyvin ottaa. Todella sähäkästi karvaa. Jesse on hieman viime otteluissa uinunut. Onko toisen jäyn? Ei ole kanttia antaa. Ja nyt ajoi Jupella oli kyllä elämänsä paikka laittaa poikkarista, mutta pistää ohi. Ja nyt uidaan. Mailan paikka. Ja Ante kaadetaan ja päästään kahdella yhtä vastaan. Alu rauhoittaa älykkäästi kapteeni Jesse. Todella aggressiivisesti kaivata. Ja nyt olisi Jupen paikka. Jupe älykkäästi. Harmaa tukka kieli älykkyyden merkistä. Jessellä jää pallo nyt aivan, mutta se menee, jää kyllä soittorasialle. Tästä on turha purna. Ja siellä menee jo toimitsijoitakin kentällä. Tämä on farssi. Ai, nyt on todella, mutta Jesse hoitaa nämä. Olisiko Allun paikka nyt pistää suorasta luistelusta? Allu tulee pistää todella pahan laukauksen, jonka kotijoukkojen maalat torjuu eteensä. Ja Jupe Richard Gere Penttinen älykkäästi laittaa pallon maaliin. 12 ja risat pelattu. Itse taisi kuulin, että se repesi liitoksistaan. Mutta nyt on todella tärkeä maalin jälkeinen vaihto. Tähän ei saa antaa nopeaa kuittia kaverille. Mites tämä nyt Matti Riutalle laitettiin? Mitään Matilta pois ottamatta, mutta tämähän oli Jupen maali. Ja Toivo, keppiä tulee. Päätyyn vaan. Eikä. Mutta Juuso todella hyvin. Ja Juuso, pistä puikot ja sitten maali. Oi, Juuso yrittää kyllä todella älykkäästi puolustaa jaloja. Ei, nyt ei saisi. Nyt. Olisi ollut kyllä todella nopealla kotijoukkueella vasta paikka iskeä, mutta hekin hakevat vaihtoa. Simo Kokkola ja nyt on Samuli. Samuli voisi laittaa. Tumpikin voisi. Itse asiassa kaikki voisivat soittorasian puolelta. Emeli painaa, tukkamuoti joutuu himmaamaan. Todella hyvin pelattiin keskelle, mutta Simo Kokkola jälleen harjaa tämän tukkamuoti viivassa. Syöttää. Siitä on todella vaikea saada tästä massasta läpi. Mutta kaikki on suhteellista. Sitten kun se saadaan siitä läpi, niin maalivahti ei kyllä juurikaan sitä näe.
Ja nyt kun on, pistääkö Jaakko vai Allu? Allu on todella älykäs pelaaja. Ai ai, Bullia viedään, mutta Bulli ei